Media on informaation esille tuomista. Mediatuottajat ovatkin olennainen osa soittokuntien viestintää. Me esimerkiksi Laivaston soittokunnan mediatuottajina valo- ja videokuvataan Laivaston soittokunnan konsertit. Ja sen konsertin jälkeen me sitten jälkikäsitellään tarvittava materiaali ja julkaistaan. Ennen konserttia me julkaistaan tarvittavat promomateriaalit, tehdään julisteita, otetaan kuvia, tehdään trailereita videoista. Ja sitten julkaistaan ne hyvissä ajoin ennen kuin konsertti alkaa, jotta ihmiset löytää paikalle. Ja oma pähkinänkuoressa on siis se, että me kuvataan paljon sekä valokuvaa että videokuvaa. Ja sen lisäksi me jälkikäsitellään hyvin paljon. Itsehän olin paljasjalkainen valokuvaaja ennen kuin mä tulin tänne. Mä olin ikinä käsitellyt elämässäni videota. Kunnes silleen nyt puoli vuotta tämän kaiken jälkeen niin kuin nopealla aikataululla jonkun trailerin kasaan pistäminen, kuvaaminen, jälkikäsittely, se ei enää mikään ongelma. Silleen hyi hommia. Ai moi! Tässä on meidän mediatuottajien työpiste. Meillä löytyy kamppeet viimeisen päälle täältä. On Windowsia, Macia, on Adoben kaikki ohjelmistot ja uusimmat päivitykset. Kaiken kaikkiaan ihan täysin ammattimaiset kamat. Näiden hommien ehdottomia plussia on työn itsenäisyys ja vapaus. On hieno päästä tekemään niin itsenäistä luovaa työtä, suunnittelemaan projekteja ja toteuttaa niitä. Toki välillä tehdään yhteistyötä myös muiden tahojen kanssa. Aika paljon tehdään tiedottajan kanssa yhteistyötä. Ja sitten myös niin muiden tahojen, esim. Combat-kameran kanssa ollaan jonkun verran tehty hommia. Tottakin siinä. Joo, semmonen tuli vielä mieleen, että näissä hommissa on myös se hyvä puoli, että pääsee tutustumaan samasta alasta kiinnostuneisiin ihmisiin. Näihin ihmisiin pääsee tutustumaan muun muassa koulutuksen kautta, ja koulutuksetkin on hyvin kiinnostavia ja hyödyllisiä. Mä osasin audiovisuaaliseen ja kuvaamiseen liittyvät jutut. Mä osasin niistä about kaiken, kun mä tulin tänne. Mut silti mä oon oppinut ihan sikana kaikkea uutta. Tekemällä duunia oppii ja duunia riittää ihan sikana. Tääkin video, tää nimenomainen video tässä, pitää olla huomenna julkaistu. Meillä tulee editoinnissa ihan sairas kiire. Meillä on rästiduunia, mut se ei haittaa, koska me opitaan siitä. Täällä pääsee reissaamaan pitkin Suomea. Mä oon varmaan 5 eri kaupungissa, missä mä en oo ikinä käynyt aikaisemmin. Mä oon ollut 6 erilaisessa prikaatissa varuskunnassa. Ja nyt mä lähden omaani kohti kasarmia. Tsiikataan! Mitä mieltä olette mediatuottajista varuskunnissa? No ihan niinku tää kapteeni luutanten näkökulmasta en juuri ymmärrä mitä he tekevät. Joo, DJ Montepuado, DJ in the house. Hei, mitä sä tiedät pienen varusmiehistä? Meni varusmiehistä? Joo, Tukholman länsiosissa löytyy kyllä muutamia pilviä.